en hoivavuosta ja koulutuksen, koska halusin tehdä töitä ihmisten kanssa. Ja ennen kuin aloitin tämä hoivavuosta ja koulutuksen, olin kuullut, että se oli vain naisten työtä. Siksi kun olin suomen kielen kurssilla, tein työharjoittelu 2 viikkoa hoivakodissa. Ja tykkäsin ja ajattelin, että tätä työtä minä haluan tehdä, koska se ei ole vain pelkä naisten työ. Miehet voi tehdä myös tämä työtä. Hoivavuosta ja koulutuksessa ei ollut vain pelkkä teoria. Teimme myös työharjoitteluja, missä käytimme, mitä opimme tässä koulutuksessa. Ja myös opettajat ovat aina valmiita auttamaan ja kannustamaan meitä, kun tarvitsimme apua. Minä autan ja ohjataan myös asukkaita esimerkiksi syömisestä, peseytymisestä, pukeutumisessa ja muissa asioissa, joista he eivät pysty tehdä itse. Ja myös teen viriketoimintaa heidän kanssa, esimerkiksi keskustelen heidän kanssa tai luen joku kirja tai lehti heidän kanssa. Katsomme joku TV-ohjelma yhdessä. Minusta hoiva-avustajan työssä on parasta, että on mahdollista keskustella asukkaiden kanssa ja työkavereiden kanssa. Se auttaa tutustumaan heihin paremmin ja suomalaisen kulttuurin myös. Ja se auttaa myös minulle kehittämään minun kielentaita. Vaikka tämä työ voi olla joskus raskas, on mukava nähdä, kun toisen on kiitollinen siitä, mitä minä teen. Ja myös minulla on kivoja työkavereita. He ovat aina valmiita auttamaan minua. Töitä riitä. Ja se on tärkeä työ, missä tarvitaan työntekijöitä. Ja myös sinun ei tarvitse olla tehdä töitä yksin, koska teemme työtä tiimissä. Joo, se ei tarvitse olla pelätä, että minun pitää tehdä yksin kaiken. Ei.